Teponlinna eli Alvettula muinaislinna on kanta Hämeessä Hämeenlinnassa Hauhon Lautsian kylässä sijaitseva muinaislinna. Linnanvuori sijaitsee Hauhon kirkolta 9,5 kilometriä pohjoisluoteeseen ilmoilla selästä noin kilometrin itä- ja Vähäjärven itärannalla olevassa niemessä. Mäki kohoaa yli 20 metriä Vähäjärven pintaa korkeammalla ja sen rinteet ovat hyvin jyrkät koillisessa ja kaakossa. Koillissivulla sijaitsee myös jyrkänne. Muut rinteet ovat loivempia. Linnan suojavarustusten jäänteet muodostavat kivivallin, joka kiertää mäen lakea. Vallissa on mahdollisesti linnan porttina toiminut aukko. Aukon molemmilla puolilla valli on 5 metriä leveä, mutta valli muuttuu kapeammaksi vallin loppupäätä lähestyttäessä. Kivivalle ja jyrkänä sulkevat sisällensä noin 200 neliömetrin suuruisen alueen.